Jeesus möi maitoa. Olipa ennen oikein varakas isäntä. Ja tällä isännällä oli köyhä työmies eli renki. Hei! Töihin! Ja renki työskenteli isännän pellolla. Korjasi viljaa, teki heinää. 9 vuotta hän työskenteli, mutta hän oli jatkuvasti veloissaan. Ei ollut köyhällä karjaa kuleksimassa maillaan, ei edes koiraa pihalla haukkumassa. Mutta kerran illalla ennen kuutamoa työskennellessään pellolla renki näki ihmeellisen näyn. Eräs pieni poika keräsi pudonneita viljantähteitä ja sitoi niistä lyhteitä. No renki hämmästyi kovin ja piiloutui heinäkekoon. Ja kun poika tuli oikein lähelle, renki kysyi tältä. Kuka se sinä olet? Ja miksi sinä kerät pudonneita viljantähteitä ja sijoit niistä lyhteitä? No, minä olen isäntäsi Onnie. Minä kerään kaikki, mitä häneltä putoaa, vai mitä hän hukkaa, tai mitä häneltä jää. Vai niin? Joo. Hei! Entä minun onneni? Hei, missä minun onneni on? Onko minulla onnea? Oi, sinulla ei ole onnea. Sinulla on vain epäonnea. Oi! Oi, mä ootan. Ei, miten vain epäonnea? Miten minä saan onneni kääntymään? Onko mahdollista mitenkään? No, hei. Kuule, mies. Niin? No, tuli tänne. Ja? Kuuntele. Niin. Heti kun lopetat leivänpuinnin isännällesi, matkusta kaupunkiin. Ja siellä kaivon pohjalta löydät erittäin arvokan kiven. Ja siinä kivessä on sinun onnesi. Kiitos. No niin, moikka. Terve.